niin silloin pitää keskittyä työhön. Työ ei ole koskaan kannettua vettä kaivossa, vaan työllä on iso arvo. Sillä on arvo ihmiselle, sillä on arvo perheelle, sillä on arvo yhteiskunnalle, joka saa sen työn lisäarvosta oman osuutensa. Ja niin kuin me tässä peruskorjauksessa ja erityisesti tässä taideteoksessa pystymme näkemään, sillä työllä, mitä täällä paikalliset yrittäjät ja paikalliset työntekijät ovat saaneet aikaan, sillä on iso henkinen arvo vielä pitkälle tulevaisuuteen.